No niin, huippuvideota tulee tästä GT99, RK95 TP vissiin. Sillä on muppikoira Mooses. Lähikuvaa. Mä heti silleen sano ihmisille, että on tosi inhottava ja hölsky ja kaikkea muuta, mutta ei tää niinku loppujen lopuksi pidä paljon mitään ääntä, että taisi olla joku huono ruuvattu kappale, mikä mulla oli. Se en mä tiedä. Perä on ihan jees. Painetaan, niin se lähtee kasaan ja mitä lukitussysteemiä ei vissiin näissä oo. Ei tää hirveen jämäkkä kyllä tässä niinku oo, mutta niin. Toinen tietysti magea juttu on akku, joka tulee tonne, mitä ei saa auki pelkästään paljain käsin. Käyssäkin jostain supertyökalu, joka oli jo valmiiksi tuolla paikalla. Elikkä lähdetään aukoon. Pikkasen jeesataan tosta työkalulla ja sitten se voisikin ruveta lähteä jo vitut. Tosi pahoillaan tästä kuvakulmasta. Ei lähde vittu vieläkään käsi. Jatketaan. Jossain vaiheessa on saanut tarpeekseen, niin sitten nää pitäisi lähteä eteenpäin työntämällä. Irti. Vittu, tää on vaikeeta. No tuu säkin ihmettelee. Vittu, kohta on 2,5 minuuttia pelkästään akkutilan avaamiseen. No nyt. Nostaa se takas pöydälle. Noin lähtee toi tila auki ja sitten se niinku näkyy, että ei tänne paljon mitään mahu. Tääkin älytön osa täällä vielä. Kaasuputkeen voisi saada pienen nätin akun. Tää tässä heiluu. Jos etupään nappaisi irti ja upottaisi akun tonne, niin ehkäpä. No niin, moi moi!